Vittu. No niin. Vähän liian vaikea mekaniikka kyllä. No. Kyllä toi oli aika minimax kolmelle henkilölle. Joo, joo. Mä käyn ottaa tänne kanssa, tää menee täällä taas. Joo, okei, siis sen mä voin ymmärtää, että jos tohon tota ensimmäiseen tarviin eli. Mut se, että niinku, kun ihmisten pitää olla keräämässä noita voltaikoutarafloveja, että siihen tarvisi enemmän. Sitä mä en näe mitenkään mahdollista. No mutta kun siinä, ihan siinä lopussa. Niin siis siinä lopussa. Mut siis niin. Tossa tokassa. Ei, mutta siis. No siis. Siinä kohtaa, no jos se on siinä, jos se on siinä lopussa, niin meihän voidaan lähteä tuolta, jos meillä niin, on kaikilla siis voltaa. Niin, siinä voidaan. Kun se buffi on kaikilla, niin voi lähteä saman tien liikenteeseen. Joo, voi. Kyllä teistä. Sinänsähän itse asiassa se, joka ottaa sen ekana. Bossi synnyttää. Joo. Se, joka ottaa sen ekana. Joo. Doki, mä ton tokana. Ootas kolmas. Joo, mä oon kolmas. Joo, mut se äijä, joka ottaa ensimmäisen, niin eikö se voi lähteä suoraan? Niin voi, periaatteessa jos siellä pärjää kaksin niin bossin kanssa, niin miksei. Se synnyttää. Joo. No niin. Kokeilkaa uudestaan. Vittu, ihan rohkeasti vaan. Ei sun tarvii taikon leijua siihen. Men nyt vittu. No, ei se yltä. Yltää. En mäkään tässä leijunut viime kerralla. Ne. Apua! Plattarit! Oi, ja nopeen. Oi, ja okay. En mäkään tossa leijunut viime kerralla. Itse asiassa mä en muuten... Mä... Itse asiassa pääsen sitä alhaalta. Pääse. Okei, okay, sitten. Siellä on. Joo. Onneks toi on listo. Siihen mennä sinä tappeli. Ja seis. Fanatikäs tulee kyllä hirveen. Vault of Glass. Vault of Grass. Tai... Se on täällä alhaalla taas, joo. Okay. No mä koitan pikkoille. Mä heitän joo tällasen tien sulle. Tänne mä en... Nois. Tää mitä? Joo, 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 olis pitänyt olla tässä kulmassa. Joo, meni jo. Oho! Ei tarvinnut ottaa siis... kolmat. Joni ei saanut sitä debuttia. Hei, bossi menee synnyttää. Menkää kukaatti eka siellä, eka suon. Mä voin ottaa, mä otan. Tota sitä ne meni ihan vittu kuumille. Ei! En tippu. Ei haittaa. Meillä on enemmän aikaa nyt siihen seuraavaan. Apua. Joo, mä menin tekeen teille väylää sinne eteenpäin. Apua. On kurta. Otta sitten kun se seuraavan kerran. Oi vittu! Älä nyt sano, että mäkin lennän tänne alas. Nyt bossi synnyttää. Mä voin mennä nyt. Juu. Yes, yes. Okei, okay, missä voisi olla? Mä en pääs tätä ylös enää. Jaa, joo. No niin, nice. Vittu siistiä. Mun piti heittää noin mun heittoveitset tossa hypyn aikana, niin mä lungesin siihen mun pop-gobliniin kiinni ja mä tipuin reunan yli sen. Mä seipa siittelen, mä arvaan. Ei ainakin puoli. No, nyt ei kyllä voida tehdä tänne. Toi on kyllä semmonen niinku... Top 1 asiat mitä Destinissä no pitäis korjata. Mä voin juosta toi sinne. Vittu, eiku me, se... me saadaan se kyllä tehdä. Melee on pidetty ja milloin se on melee lyö. Ne vitu abstrakti range. No vähän kusinen systeemi. Missä se on joka se? Joka kuuti. Eikö me nyt voida lähteä? Eiku. Ei, täällä on joku mobi henki. Ei jos se kerkee. Mä en tiedä onks joku aika. Se... Nyt. Mutta kun ei... Niinku ei me tehdä täällä enää mitään. Joo, tullut mut se on pakko ottaa se, jos se sylkäsee, no vaikka kuoleekin. Mulla mä pääsen tästä eteenpäin. Mä oon nyt niinku maksimissa. No, hetkone. Tai nyt se menee käydä synnyttää. Tässä on toka sulle debuffi. Kai mä sitä menen tänne. Voit mennä taiko vähän pidemmällä läpi. En voi, kun ei se enää chainaa. Mitä tapahtuu tässä? Chainaa, chainaa, kun mä hyppään. Kuolen veressä täällä. Jos mä hyppään ylöspäin. Se ei oo niinku... Joo, meinas tulla äsken.
Joo, mä... Nyt sut lähti se buffi pois, niin sä voit ottaa tonne. Joo, menikö? Ei, vielä. Ei mennyt. Ei, mitä vitussa se ei mennyt? Ei. Tällä... ei mennyt vieläkään. Menee synnyttääkään hakeet. No, yes. No siinä vaan. Ehkä vähän pidemmällä vielä. Jos mä lähden tän jälkeen jätän noita. Ei, auen. Mitä vittua? Niin mä tuun sinne. Pidempään tossa. Noni, nyt. Oh, olisiko pitänyt vaihtaa siihen spekkiä, että pystyy leijumaan ilmassa? Noni, sitten mennään. Mikä se oli? Traksi. Tehkää. Oho, lainussa. Eikö mitä? Meitä on tässä enempi. Ampukaa nyt sitä vitun kuutioa ja... Joo. Ja sit pitää juosta niinku ihan vitun lujaa. Yks vielä. Eikö niin joo? On toi ylhäällä. Tai kolme. Tässä on vähän liikaa ja... Onkohan meillä nyt tarpeeksi? Minne me juostaa? Kuka kerää? Onks meillä kaikilla? Voisi perä. Mulla on vielä 30 sekkaa, joku menee muoihin. 20 sekkaa. Mä voin kerätä. Joo, mä voin ottaa toka. Mä selviän hengissä. Hyvä. Noniin, se oli siinä. Taikon, juokse. Ai, siellä on jo toinen. Mitä? Siis joo. Siis toi bossi menee koko ajan eteenpäin. Okei. Siis meidän pitää niinku koko ajan liikkua. Siihen se synnytti. Joo, mä otan juttu. Hyvä. On seuraava. Ehkä, en otakaan. Mulla ei ole ressi. Mä voin ottaa. Onks Ashella vielä ressit, onks? Konan. Kuka ton kolmannen täällä? Eikö. Yes. Pitikös nää kaikki mosot tappaa tässä? Mä en tiedä, Rich, tulla Rich, into the ether. Se lähti menee. Se oli läpi. Ai joo, se on. Tää viimeinen face oli paljon helpompi kuin mulla uskotaan. No, täällä on vielä näitä Overlord Championia. Ei oo enää. Tarkeet tappaa. Hei, mä sain Kinetic Popin. Tätä mä vähän niinku... Joo, sä sain sen.